Oi voi, moikka vaan. Ja nyt on ollut muutaman päivän poissa pelistä, mutta ehkä mukamas hätä ei ole tän näköinen. Mutta ilmeisesti näin on ainakin ihan niin kuin täysinpäin vittua, vaikka tämmöisellä ollaan yritetty. Mutta kun tästä hommasta ei vaan niin tahdo tulla niin yhtään mitään. Mä mietin jo sillä mun ensimmäisellä runilla, että koini varmaan toimisi tähän hommaan. Mutta jotenkin näin mä yritin miettiä se omassa päässä, että jos saisi jotakin parempaa tulosta aikaiseksi. Mikä krapula ei ole enää, tai mikä semmonen, mutta vittu, pohkeet vittu hakkaa, reidet hakkaa, nenä vuotaa, ei saa nukuttua. Vaikka niinku alkoholi on, niin vittu kun ei sekään auta. Niin täältä mennään. Jotenkin ees ne kaikki ajellut rotaattorilla. Rollaattori vittu joutuu itse kukin kohta. En mä tiedä muuten kuuluuko tää taas enää kenellekään, mutta ajetaan tää kumminkin. Meni sitten syteen taas aveen, oli mikrofoni päällä tai ei. Sieltä puusta, no ei sitten. Ihan mennyt taas niinku Jeffersoni kirjoitti joskus. Ja sitten vielä sinnekin. No en tiedä, mä luulen, että tota saa parannettua, niin ei oo sillä tapaa väliä. Tämä on kokeillut vähän kaikkea. Mun osat ei kumminkaan riitä. Niin, eikö mä just ottanut ton pois? En vissiin. Olis mulla piikit aikaisemmin alla. Joko niitä ei voi tarkistaa. Mutta mä näen siitä Bemarin videosta, että sieltä pystyy jostakin kohdasta hyppää, niin mihinkä mä en pääse ainakaan niin kuin lähellekään. Mutta tarviiks mä nyt sit magneettia vai turboa? Mä en tiedä, kokeillaan, koska täällä nyt ei ole oikeasti yhtään mitään väliä. Ne ei mua potkaise se, että mun tiimistä pois kummiskaan. Ne tietää, että mulla ei mitään masteroita, ja ne tietää, että mun autot ei, tai vehikelet ei sovi tähän hommaan. Joku Fairplay-pelaaja on joskus myös sanonut, että niin kauan kun annat 100% ja teet parhaas, niin se riittää. Mulla tällä viikolla on kumminkin taisi olla, kun äsken katon, niin 31 kilometriä. Ja ne kaikki on tullut tässä viimeisen 4 tunnin aikana. Täältäkö hypättiin, niin mä hyppään vastapattiin, totta kai. Sitten on jarruja aika. Niin tähän mä rypään viimeistään. Niin ei mulla riitä tehot tonne millään. Ja nyt lähtee karkit pois. Ei tarvi käyttää vielä. Tänne ei voi minkään. Kai ei oo. Ei ole. Yritin ja ihmettelin sitä niin kuin alkustarttilähtöä, että meni 70 metriä, vaikka omasta mielestä se meni vielä ihan hyvin. Mutta sitten kun se toiset vetää sitä melkein 400, niin no ei ihan päälle 300. Nyt niin kuin millä vitulla ajeli sinne maaliviivalle ja yritin sieltä, niin eipä hirveästi tulos parantunut. Niinpä me luovutaan siitä ihan niin kuin suosiolla. Siivet me tarvitaan ja turpan pitää lauata, eikö näin mene? Kai me yritetään sitten trustella venyttää 20 metriä lisää. Ei mitään kärryä, mutta mun on pakko kokeilla jotain erilaista kuin te muut. Mulla ei oo sitä maksakkoa. Enkä jää tähän rynkyttää näitä tosi irti.
koska siellä ei ole ylimääräistä bensaa. Osuko? No ei osu niin. Enkä vittu mihin menee sitten. No ei päästä. Ei me. Mukamas tänne ei pitäisi olla minkäännäköisiä tekosyitä. Jotkut käyttää niitä hyppykeppejä, mutta mä en niin vaan pysty ymmärtämään, että niin mitä se helpottaa sitä keulimista yhtään mitenkään. Niin kun noita siipiä käy vissiin tarvii. Vili ampuu sut vaan kattoo. En mä tiedä mitä täällä pitää tehdä. Mä en oo nähnyt kuin vaan se Bemarin vedon. Mä tykkään renkaista, se antaa lisää mahdollisuuksia siihen, että jos on ryssiä, niin ei ole välttämättä ihan 0,3 sekunnista kiinni. Niin se saa puskea itsensä ylös. Mutta mitä siellä on sitten matkan varrella? Onko se koineja, mitkä ampuu meidät taas seinään? Tarvitaanko me siipiä? Ehkä me ei tarvita. Ehkä sitten viili on hyvä. Sitten varmaan kolikoilla. En tiedä. Ehkä te näytätte mulle joku päivä sitten, että miten se homma tehdään. Onko tätä helpompi oli, jos ottaa tuo saatanan kato irti? En tiedä. Mun on pakko yrittää vaan jotain. Mutta Moonlanderilla ei pelata tässä hommassa. Sori, että ei ole mitään taustamusiikkia. Mulla on liian vaikea yleensä, niin hän nyt ei ole laittanut tuolta mitään. Eikä halua oma ääntänsä kuuluviin. No, sehän tippu napsaa. Mennään eteenpäin. Niin nyt suunnilleen meillä on viitoitettu tie. No sitten toivotaan taas, että vittu kaikki allahit on meidän puolella. En tiedä miksi se nyt niin edes pysähty nää vitu pahasti. Mutta ei pääkään toimi, niin en mä sillä tapaa jaksa murehtia. Kunhan yritän näyttää, että vittu yritän. Se on vaan vittu, mulla on ollut niin karsea olo jo niin monta päivää. Siis tää ei voi enää olla yhtään minkäännäköistä krapulaa tai mitään semmoista. Nyt vissiin unohtu käyttää nitrokin johonkin väliin. En tiedä mitä hyötyä tostakaan on. Ja sit lähtee karkit taas kyydistä. Päästiin maaliin. Eikä se on hirveän paljon mukamas myöhässä, mutta vittu whatever. Voidaan mä tälläkin yrittää lentää sieltä. Mennään kattoo mihin asti päästään. Mutta se oli ihan turhaa mun ainakin aloittaa tuolta alusta. Me mennään täältä. Kun eihän tällä mene yhtään mihinkään. Bensa loppuu niinku saman tien, mikä pääsee asentoon. Mutta tätä me nyt yritetään edelleen hinkkaa. Ja käytetään rekkaa sitten siihen hyppyyn. Aha, taas voi näköjään mennä noinkin kovaa. Jopa joo, mennään sitten vielä kerran. En jää tunniksi pitämään paussia päälle. Tunnin ajan päästä mä oon jo yrittämässä nukkua. No sehän oli hienosti taas. En varmaan pääse yli. Pääsin yli. Pitäisikö tossa samaan aikaan laukasta tuo nitro ton fuel boostin kanssa, että sit mentäis kovaa. Mut mulla on joka tapauksessa niin paljon paskempi laitos kuin muilla, niin mua sillä tapaa kiinnostaa. Tähän mä nyt sijoitan. Viekö bensaa enemmän?
jos se jotain auttaa. Tuskin auttaa, mutta ihan sama. Joskus mä haluan sen maksitallin kanssa. Tätä on vielä toikin. Ei riitä rahat kyllä. Ei sinne päinkään. Nyt mä en tee mitä vittu viileä taas sanois, että vittu paina siihen vaan. No, eli viileä mainittu. Nyt taas pitää mainita muitakin, että kaikille ei tuu paha mieli. Tää se vittu Nani osaa mitään muuta kuin vittu räpätä ja pöhötellä. Nyt tuli Nanikin mainittu. No tää meni ihan vittu. Nyt mä ihan vittuulakseen käytän liput, koska tässä nyt ei ole mitään järkeä. Tässä on ihan liikaa tehoja nyt. Voi. Näin vakavasti mä otan kumminkin tämän peli. Eli me ei käytetä nitroa vielä. No olisi näköjään pitänyt käyttää, mutta yrittää jotenkin katsoa ajolinjaa. Koska sieltä tuli nyt äsken ylimääräinen. Ja sitten. Voisiko mulle toimia koini tuohon? Voi vitun venäläiset. Ihan vittuulakseen. Me mennään. Vaikka paska tulee se pohjalla, mutta ihan sama. Mä voin tehdä vittu mitä mä haluan. Mikä tässä nyt kusee? Eli me mennään vittu liian luja. Sekä tässä nyt oli juttu. Sitten mennään sillä nitrolla. Vittu no just. En mä tiedä mitään muuta kuin. No, en tiedä. En varmaan pitäisi edes yrittää lentää täällä, mutta katsotaan, koska ei se keuliminenkaan hirveän paljon auttanut mihinkään. No mitä tää nyt tarvii siihen sitten mukaan? En tää ota ainakaan yhtään mitään, mutta otetaan tosta sitten. Enkä osta tähän paskaan mitään trustareita, koska niitä ei tarvii ikinä. Mut nyt yritetään vaan soveltaa jotain. Tehdään video, että saatte ilkkua mulle ihan vapaasti. Siinä meni kolikot ja oikeasti vittu kunto ei kestä, että vittu pystyis pelaamaan. Niin yritetään hoitaa vaan nää Wannabe-velvollisuudet täältä pois. Nyt saattaa tulla jopa ennätys. Oho, 12 metriä. Pisteitä paskaa, niin minkäs tekee? Tän tarvii viiliä ainakin. Siivet auttaa aina. Kunhan ei ajata liian kovaa. Jääköhän mahdollisesti tuo vittu downforce laittamatta pois, en tiedä. Mutta mä uppaan tätä tonne, niin te kaikki muut voitte vittu ihan sama mitenkä harrastatte tätä seksiä ja missä muodossa. Mutta kattokaa, että ne eläimet oli 13 kilosia. Niin heippa.